hienorakennuksia. Täällä asuu varmaan joku 50 000 ihmistä. Vähintään. Tonne jatkuu. Varmaan 10 noita. On no siitä mukavaa, että täällä kun on noita kerrostunut alla, niin on kaikki kauppoja ja verkkokauppoja, postitoimistoja, kauppoja, kahviloita. Tässä on leipomo, tässä on Godzilla pizza, nyt siellä on kebab 24, kukkakauppaa, viinakauppaa, ihan kaikkea löytyy. Sitten tuo rakennus, mikä tuon on tuossa ajassa, niin sen tuolla oikean puolella on semmoinen ihan tosi siisti kasvisravintola. Näistä mä en nyt sitten tiedäkään, mitä näissä on. Hieno paikka. Hinnat on semmoinen parikymmentä neliöä. Maksaa semmoinen väreily 200 euroa. Nämä on ainakin näitä, mitkä tässä on, niin nämä on 2014 tehty.